Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Sitten aloitellaan. Original Cast. Tänään meillä on 2 uutta vierasta. Meillä on Fabian Ronkainen ja Kemal Forik. Tervetuloa Original Castiin. Esitelläs vähän meidän vieraita. Fabian, ehkä vähän nuorempi vieraskunta tuntee Fabianin. Fabian on YouTubettaja ja siinä mielessä tosi iso hatun nosto. Eli Fabian tekee täyspäiväisesti somea. Se on aika haastava business pärjätä pelkästään sillä. Fabian, kerro meille vähän, mistä tämä idea lähti? Oletko aina ollut semmoinen esillä oleva, oletko ollut luokan pelle, tai mistä sulla lähti niin tämä ajatus lähteä toteuttaa somea, ja oliko sulla niin selkeä visio tähän? En todellakaan ole ollut mikään just tosi semmoinen sosiaalinen henkilö, että mä ehkä ollut ujompi just nuorempana lapsena, mutta jossain vaiheessa mä aloin katsomaan paljon näitä sosiaalisen median vaikuttajia tietysti Amerikasta, ja näitä fitness-vaikuttajia varsinkin ajattelin, että tämä olisi niin tosi siistiä tehdä tämmöistä. Tietysti Suomessa on vähän pienemmällä tasolla, mutta joka tapauksessa olisi tosi siistiä tehdä tätä. Sitten mä aloin vaan tekemään 19-vuotiaana. Ja sitten pikkuhiljaa tietysti kasvaa noin kanavat. Ja sitten viime vuoden alussa aloin tekemään täyspäiväisesti. Eli nyt 1,5 vuotta tehnyt täyspäiväisesti. Et en ole ollut kauhean sosiaalinen, jos se rehellisesti sanotaan. Se on vähän vaatinut semmoista epämukavuusalueen menemistä, mutta mun mielestä on aika tärkeää elämässä, että oppii sitä ja oppii uusia juttuja, ja somen kanssa just on päässyt tutustumaan paljon uusia ihmisiä, mihin ei olisi ollut muuten niin kuin minkäänlaista niin kuin mahdollisuutta ollenkaan. Ketä amerikkalaisia tai isoja vaikuttajia sinulla oli? Oliko jotain inspiroivia tyyppejä, joita sinä niin kuin katsoit seurasi pitkän aikaa? No varmaan David Lade on just kaikille tuttu semmoinen tosi, no räjähti aikoinaan, ehkä enää on niin somessa, mutta joka tapauksessa oli tunnettu, ja Jesse James Westin aloin katsoa joskus 18-19-vuotiaana justiin, se oli niin kuin iso inspiraatio itselle. Ja on yhä, en ehkä katso yhtä paljon sitä enää, koska se niin kuin ei ole ehkä niin omaa kontenttia, kun se on ehkä nuoremmalle porukalle suunnattu, mutta niin kuin tosi hyvä ja tosi niin kuin inspiroivaa oli mulle, ja on yhä omalla tavallaan. Kun sä aloitit tätä tekemään, niin oliko sulla visio siitä, vai lähdet sä vaan kokeilemaan ja katsoit, mikä purii? Tuliko sulla hyvä vastaanotto somessa? Koska mä muistan, kun mä itse aloitin, niin kun mä tein ekan videon, ja mä olin siellä, että mä aloin tekemään mun kehorakennus
matkasta kisoihin ja mun kehonrakennusuraa ja näin. Mulla on niin valmentaja selvä kavamme kisoihin tuohon, ja se olisi, kun mä aloin kuvaamaan sitä mun matkaa sinne. Ja se on, sitähän tekee nyt tosi moni, mutta silloin ei ollut vielä Suomessa hirveän montaa tämmöistä somebodaria. Ja mä tein ekan videon, mä edittäisin sen, ja mulla oli jo jonkin verran niin kuin seuraajia jossain niin kuin Instagramissa ja ehkä jossain Snapchatissa. Ja mä muistan, kun mä ajattelin, että mä julkaisin tämän videon, ja jos se vastaanotto ihmisiltä on ihan paska, kuka tämä pelle on tai mitä ikinä, ja mitä ihmiset ottaa sen mun persoonan vastaan, niin se on niinku, jos se eka video on niin silleen niinku ihan niinku kaikki näyttää finkkua, niin that's it, you know. Mä vähän niinku mietin, että mitähän tässä tulee menee, että mä niinku huomenna aamu julkaisin video, mä en nukkunut hirveän hyvin siinä yönä. Mä julkaisin sen, ja meni tosi hyvin. Vastaanotto oli tosi hyvä ja positiivista. Jengi, lisää. Ja se boomasi ylitse. Mulla on joku tietty tavoitemäärä katsojille, niin kuin, että mä haluan 2 kuukaudessa saada tämän verran näyttöjä. Ja se sai sen viikossa. Niin kuin se ylitse. Niin kuin oikein niin kuin omalla tavalla niin kuin räjähti yli mun odotusta. Mulla ei ollut hirveän korkealla odotukset niin kuin sitä varten. Mutta se lähti tosi hyvin käyntiin. Niin miten sulla ekat videot, eka sisääntulo, miten se niin kuin ihmiset otti vastaan ja miten sulla toimi se? Mä aloitin tekemään, YouTube oli just eka alusta, mihin mä aloin tekemään sisältöä, että mulla ei ollut tavallaan IG:ssä minkäänlaisia seuraajia, ei Snapissa, ei TikTokissakaan. Mä aloin tekemään YouTubea, mutta mä aloin tekemään englanniksi. Mä ajattelin, että on semmoinen, mitä haluaa tehdä, myöhemmin muuttui sitten suomeksi, mutta se vastaanotto oli tietysti, se ei itse asiassa mennyt kauheasti suomalaisille, musta tuntuu, että se oli enemmän englanti niin kuin ulkomaalaisia, just siinä, kun oli ulkomaalaista kontenttia. Nyt jossain vaiheessa alkoi tulla niitä suomalaisia, siinä vaiheessa alkoi ehkä olla semmoista just negatiivisempaa, koska teki niin kuin suomi englanniksi kontenttia, mikä oli vähän jopa, ei mulla englanti kauhean hyvää ikinä ollutkaan, mutta oli vähän semmoista outoa, että ne oli kaikki ralli englantia ja pilkkaa omalla tavallaan. Mutta just, että ne mitä mä sain englanniksi, ne kommentit niin kuin ulkomaalaisilta, mun mielestä oli yleensä aika positiivisia, niin kuin mikä oli tosi yllättävää, että en mä tietenkään odottanut oikeastaan, jos mä oikein muistan, niin en mä odottanut mitään kauhean räjähdysmäistä suurta aloitusta. En mä ottanut mitään positiivisia tai negatiivisia kommentteja. Mä haluin niin kuin nähdä, mitä käy ja sitten tehdä uudestaan ja uudestaan. Ja nykyään mulla ei tule YouTubessa melkein ollenkaan negatiivisia, että saattaa välillä tulla, mutta just, että positiivisia on paljon enemmän, kun siellä on ehkä semmosia, kun siellä on ehkä porukka omalla nimellä, niin sekin varmaan on se iso, mikä niin kuin vaikuttaa siihen, että mitä sinne kommentoidaan. No ei siellä ole välttämättä ihan aina oma nimeä kyllä. Niin ei aina. Joo, toi kielijuttu, niin vain ja ainoastaan suomalainen vittuulee jostain englanninkielen taidosta. Ja sitten yleensä ne vittuulee, että no kuinka hyvää englantia sä puhut, onko sulla Amerikan aksentti ja näin, no ei vitussa. Eli se on vaan aina ainoastaan suomalainen. Jos mä puhun täällä portugalia esimerkiksi, minä tulla Suomesta, minä Timo nimi, niin kaikki sille, wow, sä oot opetella mun kieltä kuin siistii. Ja missä ikinä, että ei kukaan ikinä missään muualla dissannut, niin toi on vaan suomalainen puoli, joka on vähän ikävää. Suomalaiskulttuuri on vähän semmoinen, mutta siinä se nähtiin tavallaan taas, kuinka hyvin ulkomaalainen otti vastaan sen, että on opiskeluutta kieltä ja näin. Ja hienoa kuulla, että toi lähti hyvin rullaamaan silleen, niin kuin, että vastaanotto on todella positiivinen. Onko sulla tullut muuten niin kuin, jotain semmoisia isoja haasteita somen kanssa, niin kuin, vaikka sillä, että ei jaksaisi tehdä tai ei keksi kontenttia tai jotain semmoisia niin kuin on monetisoitu tai cancelattu tai jostain tämmöisistä ongelmia. Semmoisia isoja semmoisia, niin kuin, että ai vittu, tuossa mielessä loppuu se tekeminen kokonaan tai ei niin kuin enää usko riittänyt itteensä. Joo, ehkä just tuossa cancelaamisesta mä aikoinaan tein semmoisia haastatteluvideoita vähän aikaa sitten vuosi taaksepäin. Ja niissä on ehkä just se, että kun haastattelee, niin saat itse semmoiseen asemaan, että sä ehkä olet niin se, joka kysyy vaikka jonkun kysymykseen, vaikka jonkun loukkaavan kysymykseen jonkun mielestä, niin tietysti saat tavallaan se, joka kysyy sen, niin saat se, joka niin loukkaa tavallaan sitä, vaikka se on vain niin haastattelu. Eli niin esimerkkejä, onko sinulla esimerkkejä? Esimerkiksi, että onko lihavuus ok? No esimerkiksi se on ehkä se pahin, mikä minulla on ollut, vaikka se ei mun mielestä ole kauhean paha kysymys, mutta justiin saa, että se on niin joku tosi paha monien mielestä TikTokissa varsinkin, että just ylipäätään se kyselee rahasta. Niin kuin sekin voi olla tosi niin kuin loukkaavaa, että se on yksityisasia tosi monien mielestä ja kaikkea tuommoista. Ehkä siitä ei ihan kansellata, mutta se lihavuus voi olla semmoinen, mistä mä ehkä ymmärrän sen kansellaamisen, mutta sen lisäksi kanssa, kun sä kysyit, että onko se ollut vaikeuksia niin kuin löytää motivaatiota tehdä, niin TikTok on ehkä ollut se nyt, kun sinne pitää tehdä
omanlaistaan kontenttia tosi nopeata välillä ja kaikenlaista, niin se ei ehkä ole aina niin mielenkiintoista ja aina niin hauskaakaan tehdä, että siinä on omat puolensa. Joo, mulla on tohon, joo, mä oon tehnyt kaiken näköistä, mä oon ollut myös, nyt mä kehun itteni tosi paljon, mutta mä oon yksi Suomen kovimpia striimaajia ollut aikoinaan. Mä tein sen Subatonin 77 päivää niin kuin non-stoppina kuvasin, ja aamu olin pilvessä sen koko aika vähintäänkin, niin kuin, plus kaikkea muuta hauskaa siinä päällä, ja oli viikon autilla saada sun muuta. Siinä on omat juttunsa siinä. Esimerkiksi siinä on ärsyttävää se, että sun pitää olla kiinnostunut, mitä ne kommentit ja niin kuin vaikuttaa niiden kuuntelijoiden ja seuraajien kanssa koko ajan, keskustella niiden kanssa. Taas YouTubessa sä voit kuvaa videon, sä et ole livessä, edittää sen rauhassa ja saat oman ihan täyden rauhan ja sun tarvitse kiinnostaa vittuakaan ne kommentit, ne ei vaikuta millään tapaa siihen sisältöön tavallaan. Se on vaan niin kuin kommenttipalsta, johon sun ei tarvitse reagoida, sä voit jopa poistaa sen käytöstä halutessa se monet, jos mitä sä haluat. Eli jokaisessa niin kuin platformissa on niitä hyviä ja huonoja. Yleensä ihmiset, jos te olette kiinnostuneita työskennellä sosiaalisessa mediassa, niin kannattaa löytää se teidän juttu, niin kuin platformi. Mutta älkää laittako kaikkia munia yhteen koriin. Se on yksi vitun päivä, yksi vitun video tai yksi sana, ja se on poissa se sun kanavas. Eli se kannattaa vähän, okei, mulla on nyt paljon seuraajia tuolla, lähetetään jakaa niitä tonne, levitetään sitä tietoisuutta, koska kaikki ihmiset ei ole kaikissa kanavissa. Toiset on Instagramissa, toiset on TikTokissa, toiset käyttää enemmän YouTubea, Snapchatia, whatever, näitä on monia. Eli kannattaa jakaa niitä munia ihan vaan niin kuin hätävarakoreihin myöskin. Jos sä joudut aloittaa vaikka kanavan uudestaan, niin saat niin vanhoja ihmisiä uudestaan yhteyden sitten niissä muissa kanavissa. Onko sua ikinä cancelattu missään? Ei nyt kansellattu, mulla on, silloin kun mä aloin tekemään TikTokia, mulla oli joku 4000 seuraajaa mun ekalla tilillä, niin se tili sai bännit, mutta sen lisäksi ei ole mitään. Että mä tajusin, että miten TikTok toimii, niin ei sieltä bännei saa, kunhan vaan postaa asiallista kontenttia. Ei, mulla on sama, mulla on TikTok 3 kertaa mennyt ja no Twitchistä mut on kansellattu, siellä mä en saa esiintyä missään enää. Okei. Okay. Mä en saisi mennä kenenkään toisen ihmisen kanavalle vieraksi, koska sekin käänselletään sieltä, koska mä rikon varmaan joka vitun sääntöä siellä. Kyllä mä sen niin kuin ymmärrän, mutta tota, siinä jos sä oot 77 päivää livessä pilvessä, niin sä tuut sanomaan asioita sen aikana, jotka ei välttämättä sovi sen platformiin. Niin kuin. No. Se oli one of those things, mutta toisena vieraana meillä on Kemal Forik, hän on myöskin mun valmennettava, voitti viime vuonna Suomen mestaruuden mens fysiikista. Kemal, miksi sä et ole somevaikuttaja? Oletko sä ikinä miettinyt työskentelyä? No. Sulla olisi potentiaalia, sulla on paljon annettavaa, sulla on tietoa, sulla on fysiikka, niin. Sä oot komea, sä oot pitkä ja hauska, sulla on kaikki ne, mutta miksi sä, oletko sä miettinyt tätä ikinä? Niin isossa mittakaavassa. Niin, totta kai. Enemmänkin se jäi siitä kiinni, kun pitää vähän skarpata ja panostaa vähän enemmän, että se vaatii just sitä, että postailee joka päivä. Ja mä oon nyt viime vuonna, kun tuli se SM-kulta, niin silloin mä aloitin sitten vähän niin kuin ekaa kertaa postailee vähän enemmän. Ja pitää vaan niin kuin pysyä nyt sillä samalla kaavalla ja aloittaa se sama juttu, mitä mä sitten aloitin sen kisan jälkeen. Ja postaa niin kuin just monta videoviikossa. Ja YouTube on mulle vähän haastavaa. Mä en mitään noista videoin editoinnista tiedä yhtään mitään. TikTok on semmoinen helppo, että kun niillä on se oma editoinnin tuuli siellä, niin sinne pitäisi alkaa vaan heittää settiä. Sama IG on myös helppo, niin sinne pitäisi varmaan IG ja TikTok on semmoinen, missä mä vaikuttaisin itse eniten. Mites Fabian, kun sä sanoit, että teit 3 vuotta niin kuin YouTubeen ja sitten sen jälkeen sä olet tekemään vasta pääsääntöisesti, niin kuin, tai se muuttui niin kuin päivätyöksi tavallaan? Jos milloin mä aloitin 2019 tekee niin kuin YouTube-videoita. Joo. Sitten mä aloin 1,5 vuotta sitten tekee täyspäiväisesti justiinsa. Mikä oli sitten se breakthrough? Mikä sitten oli se, että sä niin kuin päätit, että tää on nyt se, että sä laitat tähän niin kuin nyt kaikki tavallaan sisään niin kuin ja elät sen varassa? Mikä sen teki? Mikä sen vaikutti? Oliko sä, että sä joku sponsorisopimuksen tai huomasit sä vaan, että se revenue alkoi olla sieltä niin kuin mainostulosta niin suurta? Vai mikä sen, sait sen jonkun inspiraation? Missä se niin kuin päätös oli, että nyt mennään sisään? Se oli niin kuin, että halusi tehdä tietysti täysillä sitä, että antaa niin kuin kaiken ajan sille, mitä töiden sijaan, kun kävi töissä tietysti samalla. Sen sijaan, että käy 8 tuntia töissä, niin laittaa sen niin kuin someen. Sitten siinä oli justiinsa, että tulee tällä hetkellä aika hyvin revenuea silloin, kun mä vaihoin sen. Ja sitten oli hyvin niin kuin yhteistä, tuli niin kuin rahaa säännöllisesti. Niin totta kai pystyi elättämään itsensä, niin miksi tavallaan, tuntuu ainakin täältä, että miksi tavallaan käydä niin kuin töissä myös sen ohella. Ja samoin
sen sijaan käydä tekee sitä, mitä mä haluan tehdä ja tienata just sen verran, kun mä tarviin niin kuin sillä hetkellä. Että se niin kuin yhdistettynä oli just sopiva tilanne aloittaa se täyspäiväisesti. Tavallaan miksi sä laitat muni toisen ihmisen koriin, kun sä voit laittaa ne munat omaankin koriin ja se kattaa sitten ja kasvattaa vaan entisestä isommaksi sitä omaa juttua. Just näin. Fabian, sä puhuit myös paljon siitä, että sä oot saanut paljon uusia ystäviä, niin kuin ihmisiä tutustunut sen kanssa, niin haluaisin kertoa tästä enemmän. Mulla on nimittäin toi sama juttu, mulla on tosi paljon semmoisia somen kautta tulleita kavereita, joiden kanssa ollaan sitten tavattu niin kuin oikeassakin elämässä, mutta se on ollut mulle tosi paljon antanut, että ollaan tehty jotain yhteisiä videoita tai jotain podcasteja ja treenijuttuja, ja niistä on sitten saanut oikeasti tosi hyviä ystäviä, niin onko sulla muita tällaisia niin kuin hyviä esimerkkejä, joiden kanssa olet niin ystävystynyt tullut tosi hyvin ystäviksi? No mulla on käynyt just toi sama, mitä sullakin, että mulla on Lasse, Nuutti, Markus, jotka mä oon niinku tavannut somen kautta täysin. Ei tee vaan niinku alkuun hengaa enemmän niiden kanssa niinku ihan vapaa-ajalla muutenkin, ei vaan somevideoiden tai videoiden ylipäätään tekemisessä, niin niihin on tutustunut ja niinku nykyään tosi hyviä kavereita. Sitten olisin tavannut niinku paljon erilaisia vaikuttajia niinku somen kautta ja nyt niinku tässä tapasin teidät molemmat tässä tämän somen kautta, no muuten olisi tässä varmaan mukanakaan. Olen tavannut niin kuin isompia, pienempiä vaikuttajia ja tutustunut niin kuin huikeisiin ihmisiin ylipäätään tosi lyhyessä ajassa omalla tavallaan. Ja some, se, että on niin kuin some vaikuttaa, sehän niin kuin mahdollistaa sen, että pystyy tutustumaan muihin somevaikuttajiin, koska jos saat vaan, ei se meinaa otakaan pahalla, mutta jos, on niin kuin, jos ei ole semmoista näkyvyyttä, niin että sä voi laittaa jollekin viestiä, että mennään treenaamaan kahdestaan ja kuvataan vaikka video, koska ei se vastaa sulle. Mutta jos sulla on näkyvyyttä, niin sä voit laittaa viestiä ja sitten ne lähtee todennäköisesti treenaamaan tai edes vastaa sulle sentään. Toi on aika, toi on, mitähän tuon pitää, onko toi niinku hyvä vai huono juttu? Koska toi on täyttä faktaa, mitä sä äsken sanoit. Ja toi on niinku tolleen, mäkin olen sanonut paljon ystäviä, yhteistyötä ja näin, että se on vähän silleen, no okei, se pitäisi olla win-win situation, että kaikki voittaa ja näin, että ei kukaan jaksa välttämättä kannatella toista tuommoisen jutun eteen, mutta vähän surullista, mutta samaan aikaan onhan se hienoa, tiedätkö, että sä voit saada tämmöisiä connectioneita. Näin. Onko sulla itsellä, Fabian, niin kun ajatuksia, kun sä oot tehnyt todella paljon nimenomaan treenimotivaatio, tai siis ei motivaatio, mutta siis treeneihin liittyvää matskua, ja sua sanoit, että sua motivoi David Lady, sun muita tämmöisiä niin kuin bodareita, näin sanottu, niin mikä sun itse oma sellainen visio, treenitavoite on, niin kun sä aloit aikoinaan treenaa, niin miksi sä aloit treenaamaan, mikä se, oliko sulla visiosta fysiikasta, onko sulla tulevaisuuden unelmia niin kun tämän treenaamisen puolesta, koska nyt sä, ollaan puhuttu paljon siitä, että sä olet somevaikuttaja, mutta se pohjautui kuitenkin sen treenaamiseen, eli te olette tavallaan nyt niin kun taas Kemalilla on ehkä tavoitteena se, kuka sä olet, että se voisi olla mageeta tehdä tuota somea ja tuottaa sillä omaa elantoa ja kannattaa Kemalin juttua, koska Kemal on jo mestari, Kemal on champi, se on jo päässyt pitkälle ja se tulee loistamaan ja me tiedetään Kemalin kanssa molemmat, että Kemal tulee pääse tosi pitkälle tässä lajissa, se on, niin kuin, se on jo varmaa, kunhan se vaan jatkuu tämä homma. Te olette tavallaan kahdestaan niin kuin Tässä on niin kuin kaksi venettä. Te molemmat niin kuin olette vähän niin kuin toisissa veneissä, mutta te molemmat haluatte vähän niin kuin sitä toista venettä kanssa olla mukana. Niin mikä sun visio, tavoite on niin kuin fysiikan puolesta tai urheilun puolesta? Joo. Mä aloin aikoinaan treenaamaan, kun mä olin tosi laiha, tosi lyhyt myös. En mä nytkään ole kauhean pitkä, mutta mua kiusattiin koulussa kaikkien noiden juttujen takia, kun mä olin niin käynnissä puolustuskyvytön, niin 8-9 luokan paikkeilla aloin treenaamaan ja tietysti tavoitteena oli, että tuo itsevarmuutta ja pystyy puolustautumaan, koska on vahvempi ja on enemmän niin kuin voimaa, mikä tietysti auttoi. Ja sen seurauksena aloin treenaamaan tosi niin kuin säännöllisesti, pikkuhiljaa aina säännöllisemmin ja viisaammin. Kysyit, mikä tavoite on, niin ehkä viime vuosina mulla on vähän ongelma, mä en oikein tykkää bulkkailla, se näkyykin mun tuloksissa, että mä teen sillä lailla, että mä bulkkaan 6 kuukautta ja sitten mä kuttaan taas, se on niin kuin tosi huono ollut mun kasvulle ja tuloksille se edes sanottuna, mutta mun isoin tavoite on vaan, että katon peiliin ja näen niin kuin jotain, mihin mä oon tyytyväinen, ja jos mä kuttaan kesäksi, niin musta tuntuu, että mä oon ihan niin kuin tyytyväinen siihen, vaikka mä en olekaan mikään iso näin, joka kävelee huoneeseen, mutta kunhan vaan on tyytyväinen itse, niin sehän se ratkaisee. Eikö fysiikka, millainen, onko se niin kuin
lihakset näkyy, semmoinen vaan, että sä tykkäät olla siinä, onko sulla jotain toiminnallista, jotain tulostavoitetta. Esimerkki, mä annan niin kuin omaa perspektiiviä. Mä olin kehonrakennusta, harrastin pitkään, halusin päästä maksimaalisen kokoon. Ja nyt kun mä jätin sen, niin mun tavoite on taas luoda sellainen niin kuin fighter-fysiikka. Okei, tiivistää sitä lihasmassaa, mutta tuossa niin vittu revityt vatsat ja on semmoinen, tiedätkö, kompakti, mutta edelleen lihaksikas, räjähtävä ja nopea toiminnalle. Mä pystyn juosta 10 kilsaa, mä pystyn boksaamaan vaikka 12 erää 3 minuuttisia eriä, mä pystyn olla vahva, mä voin vetää 200 maasta, mä voin kyykkää 200, mä voin penkkaa sen 180 ikinä, mä oon räjähtävä, voimakas, en niin iso, en niin vahva, mitä on ennen ollut, mutta sillä, että mä niin kuin toiminnallinen, mä pystyn vetämään leukoja, mä pystyn juosta, mä en välttämättä itse tarvii millään tasolla tällä hetkellä isoja pyöreitä jalkoja, joten jalkojen reenaaminen on vähän jäänyt, ei paljon jaksanut kiinnostaa, ei tarvii niitä enää, mutta onko sulla semmoista, onko sulla joku fysiikka, jossa osaisit osoittaa, että tolta mä haluan näyttää. Mä kaivan kuvan tähän nimittäin tähän podcastiin, miltä sä haluat näyttää. Niin jos sulla on joku... David Lane. Sä käyttää sitä enää. Sitä sä et sä käyttää. Niin, mä en ole ihan niin pitkä, niin se on realistinen mulle semmoinen fysiikka, mutta ei tule nyt just mitään mieleen. Mä en ehkä nykyään niin paljon just vertaa itteeni tollain muiden miesten kehoihin tai naisten kehoihin. Mutta justiinsa, että tähän 5 kiloa ja olisi niin kuin ihan rippeet ympäri vuoden, niin sehän on aika hyvä tavoite, mutta mä en tiedä, kun realistista on ylläpitää 10% rasvoa ympäri vuoden, ei ole kauhean hauskaa, niin on se ihan mahdollista. Sä tulet saavuttaa ton, mutta mitä vittu sitten, koska sä et ole silleen, niin. Nyt on hyvä tässä näin, sä oot 2 vuoden päässä niin. Siitä tai vuoden päässä siitä, sit on silleen, en mä enää halua kehittyä, no, nälkä kasvaa syödessä siinä, osaatko katsoa pidemmälle sen? Mä mietin, että mikä se sun, että jos, meitä on vittu 7 miljardia tällä planeetalla, ja meitä on ollut enemmänkin, tiedätkö, niin fysiikat on kaikki ollut joskus. Kyllä mä osaan osoittaa, että that's the one, ton mä haluun. Mä voin sanoa, se oli Kevin Levroni, se oli se, mä katsoin sitä, mä edelleen katsoin, tolta mä vittu olisin, että se, ne olkipäät, ne kädet, se vaan, mä oon nähnyt yhden Kevin Levronin treenivideon, mä oon nähnyt se varmaan 2000 kertaa, mä katsoin sitä, ja mä niin kuin, se on piirtynyt mun silmiin ja mun muistiin se fysiikka, niin mä yritän etsiä, että kuka sulla on, sä voit osoittaa jotain ihmistä. Sä sanoit hienosti, että sä et verta itsestä kenenkään muuhun, good for you, mut fuck off, kyllä sä voit vertaa, nyt sä et vertaa, kerro meille. No mulla tuli mieleen joku, mä en tiedä, onko sä kattonut animea, mulla tuli Bucky mieleen, semmonen animehahmo. Se on tosi suosittu juttu, tämä on hyvä, koska mä katsoin Dragon Ballia, ja musta tuli kehorakentaja Dragon Ballin takia, mä haluaisin olla Dragon Ball-haamo. Okei, musta ei voi tulla supervoimia, mutta mä pystyn ainakin näyttämään samalla asialta, niin kuin, että mä riitsisin sen. Mä en ehkä osaa lentää, mutta close enough. Mutta Bucky, okei, mä en ole nähnyt sitä, pitäisikö mulla katsoa sitä, tai mikä se on se, onko se Bucky nimellä? Netflixissä on varmaan vaan Bucky, olettaisiin, että löytyy. Bucky Hanma on sen päähenkilön nimi. Joo, eikö niitä aika monta kautta? Joo, Netflixissä, tai niitä on 2 eri sarjaa, vissiin se vanhempi ja uudempi. Okei. Se on tosi suosittu ja jengi on kehunut sitä, että mä mietin, että jossain vaiheessa kun mulla on ylimääräistä aikaa, niin pitää varmaan aika katsoa jotain tuommoista sitten. Joo, se on, jos tykkäät animesta, niin se on hyvä. Joo, kyllä mä oon ollut ihan. Mä oon siis ollut lapsena ihan täys anime-friikki. Mä luin kaikki ne Dragon Ball-taskukirjat. Mä luin Dragon Ballin kirjoina ja tälleen siis 10 kertaa ne vähintään läpi kaikki, tiedätkö? Mä olin ihan semmoinen superfani. Mulla on niitä Dragon Ball-lelujakin täällä pöydällä. Ties mitä tuolla, niin edelleen ihan mies lapsi niin sanotusti. Vettä välissä. Elikkä Baki, katsoitko animea nuorempalla iällä ollenkaan vai? No se riippuu mikä on nuorempi, mutta mä aloitin mun pikkuveljen kautta, itse asiassa se luki mangoja justiinsa, niin sen kautta mangoihin heitin siitä pikkuhiljaa animeen nykyään enemmän, just katon kun luen, mutta se on ollut, mitä piti sanoa, nuoresta asti aika sillä lailla mukana ja tykännyt. Mulla on tossakin joku Naruto-taulu seinällä, että on se aika iso, niin kuin se, ja anime voi olla omalla tavalla vaan inspiroivaa, se on semmoista, että puskee itseäsi niin kuin just sitä parhaimpaa ja teet asioita saavuttaaksesi jotain, niin se on tosi iso niin kuin motivaatio ollut ja on yhä. Siis miksi mä tykkäsin Dragon Ballista oli nimenomaan se, kun ne treenas aina. Mä tykkäsin, että ne meni treenaamaan vuodeksi jonnekin paikkaan, jotta ne päihitti niiden vastausta. Se oli se paras juttu siinä, kun ne treenas vitun kovaa ja se niin kuin oli wow, tuo mageeta itsensä kehittämistä. Kerro mulle sitten se, että mikä sun tavoite on tuon somen puolesta? Mihin sä haluat päästä niin kuin, haluatko sä vielä tuon international tyylisesti niin kuin
onko sulla jotain semmoista visioa, mihin sä ajat viedä, että koska sä oot nyt niin hypännyt tuon gameen, puolitoista vuotta tehnyt tätä pääsääntöisesti, sulla on pakko olla joku semmoinen ajatus tästä, niin osaat siitä vähän paljastaa jotain meillä? Ehkä se isoin tällä hetkellä, niin kuin mikä olisi itselle tuntuisi tosi hyvältä, että pystyisi elättämään itsensä pelkästään YouTubella, ettei tarvitsisi tavallaan yhteistyökumppaneita TikTokin kautta tai mistään muualta, että saisi vaan niin kuin tarpeeksi mainita mainostuloja. Eli nyt no, tässä vaiheessa riittäisi niin kuin 2,5 tonnia, no sitten en tiedä, onko 3 vuoden päästä sama elintaso, jossa aina nousee se rahamäärä, mutta tämmöinen, että pystyisi elättämään itsensä vaan pelkällä YouTubella ja tehdä sitä niin kuin täyspäiväisesti, mikä tietysti vaatii sen, että tekee enemmän videoita, parempia videoita, mielenkiintoisempia videoita, mutta se on vaan, että pitää panostaa, sitähän se on, se lähtee itsestä. No, mutta se on hyvässä nousussa sulla, ja sulla on selvä niin kuin homma tuossa, että tyylivaihdoksiakin kannattaa välillä, tai siis ei kannata, mutta niitä tapahtuu aina välillä, ja sitten seuraa myös sitä, että mikä on lähtenyt kannattaamaan. Että mulla on ehkä tubessa ollut se, että mä oon pitänyt sellaisia todella pitkiä taukoja, puolen vuoden tai jopa vuoden taukoja, ja sehän vähän tappaa sitä kanavan levikkiä ikävästi, että sitä taukoa ei kannata pitää, että se kannattaa yrittää, vaan pitää jatkuvana. Ne. Kemu, sulla on nyt matka kohti SKL:n kisoja. Miten, yes, sir. Mä tiedän, miten sulla on mennyt, mutta sun täytyy kertoa yleisölle, miten sulla on mennyt. No, me aloitettiin tuossa tammikuun lopussa mun dietti, että kunto oli 130 kiloa, 1,90 m mä oon pitkä, että mä painan, siinä on, mitä kauan me ollaan nyt oltu dietillä, kuin 5 kuukautta. Tosi maltillisesti me niin kuin aloitettiin. Siis, juu. Ei se nyt vaan sellaista diettailua siinä mielessä, mitä et vaan niin kuin, okei, nyt niin kuin pikkusen chillataan. Siis ruokaa vaan laskettiin. Mähän söin parhaimmillaan joku 5500 ja sitten joku 6000 siltä väliltä, että mä söin. Ja paljon sulla oli sitten riisiä parhaimmillaan? Siis vittu oikeasti. 2,5 kiloa. 2,5 kiloa keitettyä riisiä joku 4 kuukautta putkeen joka päivä. Raakapaino riisiä per ateria 250 grammaa. Siis mä söin sitä riisiä niin kuin joku 850-900 grammaa raakapaino riisiä päivässä. Siis se oli siis työmaa. Siis mä vaan söin ja sit kun päästiin siihen 125-130 kiloa, niin eihän mä saanut sukkia enää jalkaa, kun mä nojasin eteenpäin. Siis kauhean ähkö koko ajan. Niin kun... Sitten kun aloitettiin dietti sen jälkeen, niin joku 5 kiloa tippu paino, kuorsaaminen loppus ja olot parani kuin 10x. Et 130 oli meikäläisellä ainakin tähän menossa liikaa. No on sanomattakin. Mutta ihmiset, tämä äijä söi sen puhtaasti. Se oli niinku, that's how you fucking eat, tää ei osaa syödä. Kyllä, mä riisikin luppoon onneksi. Et mulla olisi, kun päästiin sen 130 kiloa, niin sitten meikä olisi, ei vittu, mä en syö riisiä enää ikinä. Mutta sitten kun lähti 5 kiloa, tuli hyvä olo ja sitten nyt taas uppoo riisiä joka päivä. Onks Fabian muuten, ootko sä täysin suomalainen? No mä. Niin. Se on salaisuus. Okei. Okay. Se on salaisuus. Salaisuus, okei. Okay. Mä kuulin, että se on suomalaisuus. Mä ajattelin, että nyt mä en ymmärtänyt. niin, eihän me kukaan tiedetä, mistä maassa se meidän posteli on, niin oikeasti on. Mutta siis Mutta Kemal, sä oot Bosniasta. Juu, kyllä mun. Mä oon syntynyt täällä, mutta vanhemmat on jo molemmat Bosniasta. Ja sulla on jonkin verran sitä... Niin kuin sä oot viettänyt siellä aikaa ja sun sukua. Juu, mä oon ollut siellä varmaan mun elämästä, niin kuin, mä oon ollut aina kesät siellä, aina vanhemmat oli yrittäjiin, ja mä menin mummon mukaan aina Bosnian kesät, mä olin siellä joku 2-3 kuukautta, että mä oon ollut siellä varmaan 4-5 vuotta niin kuin yhteensä mun elämästä, kaikki kesät aina, kun porukat on parannut duuni. Osaatko kertoa semmoisia kulttuurillisia eroja suomalaisuuden ja sen kanssa, ja sun porukat on sieltä kotosi, niin millaisia haasteita he on joutunut kohtaamaan, niin. Mutta ei kohdannut ikinä mitään rasismia tai mitään tämmöistä ilkivaltaa Suomessa? No, kyllä se varmaan, kun porukat, no äiti tuli iskää vähän myöhemmin. Iskä tuli joskus 90, 92, 94, silloin kun Jugoslavian sota oli just niin kuin meneillään ja
pakolaisina sitten tuli iskä Suomeen. Äiti oli siirtolaisena ennen kuin sota paheni, niin mennyt Saksaa. Ja sitten iskä oli pari vuotta Suomessa ja sitten se lähti hakemaan äidin niinku Saksasta ja pakulla. Okei. Okay. Joo, ja sitten pari vuotta ne oli Suomessa ja sitten meikä syntyi 98. Sitten me ollaan asuttu just niinku Pieksämäellä Varkaudessa. Ja kaikki noin pikkupaikat Etelä-Savossa ja sitten me oltiin 11 vuotta Mäntyharjussa. Mutta eihän kukaan oikeasti tiedä, että mä oon. Nyt kun mulla on parta ja hiukset ääkässä, normaalisti mä oon kokonaan kalju ja ei mulla ole parta ollenkaan. Ei kukaan edes tajua, että mä oon ulkomaalainen, kun ei ole mitään murretta tai mitään sellaista. Joo, mutta millaisia kulttuurillisia eroja, jos osaat sanoa näiden kahden maan välillä? No onhan se ihan niin kuin night and day difference, koska se kumminkin siellä on pääuskontona niin kuin islam ja niin kuin ollaan muslimeja siellä ja sitten pelkästään se on niin kuin ihan night and day ero. Et siellä on porukka vähän niin kuin avoimia, ystävällisempi, kun täällä ollaan vähän sulkeutuneet eikä paljon avauduta. Ja... Onko rasismia ollut, onko sitä joutunut kohtaamaan? Oho, no. Ei, nykyään ei ehkä enää niin paha, mutta kun iskäkin ja äiti, ne olit yli, silloin kun asuttiin Mäntyharjussa, koko kylässä on joku 6000 asukasta ja 10 on ulkomaalaisia, niin kyllä siellä kuulee vähän, mitä sattuu. Joo. Ei mitään vakavaa kuitenkaan, mitään ilkivaltaa, vai onko se vain semmoista? No, ei ole. Ei. Se on enemmänkin vaan, että kun ihmiset on vaan, miten ihmiset on, mutta ei mitenkään siitä erikoisesti, että olisi ulkomaalaisia tai mitään. Joo. Se on jännä kanssa täällä Brasiliassa. No okei, okay, mä tiedän, mikä se ero on. Eli täällä Brasiliassa, kun mä oon ulkomaalainen, mä oon gringoman maahanmuuttaja, pakolainen, niin täällä meistä tykätään. Se on kova juttu. Jos sulla on gringokaveri, meitähän kutsutaan kaikkialle, hei, tuu tonne meidän grillijuhli, tuu tonne, haluan esitellä, että mulla on ystävä Suomesta, se on tosi siisti juttu ja näin, mutta siinä on myös se, että yleisesti ajatellaan, että jos olet gringo täällä, niin sulla on rahaa, saat opportunity, you know? Ja sen takia meidän pitää olla vähän varovaisia, että okei, hinnat on välillä vähän korkeampia ja välillä kun meidät kysyy jotain hintaa, niin sanotaan, että mä oon sille, dude, mä oon asunut täällä 3,5 vuotta, mä tiedän mitä toi maksaa, että nyt sä dussit mua perseeseen tässä. Siis se on kaikista paras fiilis, kun sä saat niinku paljastettua sen niiden kusetuksen, ne menee ihan vielä tunnuksi. Se yrittää selittää kaikkea, se mä katon silleen vähän vihaisesti, niin kuin, että toi ei ok. Niin kuin, siis se on sori, mä selitin väärin, että tämä hinta on kuullut myös tämä, että sieltä tulee aina sitten pitkä selitys siihen tilanteeseen. Mutta et sen suhteen meidän pitää olla vähän varovaisia, me yritetään nussia hinnastusta paljon, mutta yleisesti gringo on siisti juttu, niistä tykätään, niitä halutaan pyytää tälleen, juhlia tälleen, että taas suomalainen, jos sä oot jostain Irakista, niin harvemmin suomalainen on sille, hei irakilainen, mä haluan esittää sua mun savolaisille ystäville tuolta, tiedät sä, että tuu tuonne meidän saunailtaan, niin kuin ei se niin tapahdu, koska yleensä sitten ajatellaan, että toi ulkomaalainen elää meidän rahoilla, täällä taas sitä ei nähdä sillä vaan toi ajatellaan, että toi gringo antaa meille rahaa, eli siinä on ehkä myöskin se rahallinen puoli ja ylpeys, me ollaan niin ylpeitä me suomalaiset siitä, mitä me ollaan, ja ollaan taisteltu Venäjää vastaan ja saavutettu se ja kaikki nämä, niin kuin, että siinä on ehkä jotain tällaista tyhmää, joka on mun mielestä aika hölmö asia loppupeleissä, että niin kuin, me piirretään joku vitun raja niin kuin maahan, ihan kuin me omistettaisiin jotain, ja nämä ihmiset, jotka on tämän rajan toisella puolella, niin ne on tommosia tyyppejä, ne taas tollasia tyyppejä, että me ollaan, ei kuka omista mitään loppupeleissä täällä planeetalla, niin kuin, että se ei mene mitään täältä mukana, vaan kaikki on kuitenkin, vaikka se on sun nimissä, niin kaikki on kuitenkin vaan lainassa ja vuokralla, sulla on sitten vaate, materiaali tai oma henki, että et se on mitään omista tai vielä mukana sitä, että kuitenkaan, että siihen ehkä pohjautuu sitten loppupeleissä siihen ihmisen tyhmän egoon ja ylpeyteen toi kaikki viha ja tuommoinen toisen ihmisen huonosti kohdistuva käytös, mutta onhan sekin fakta, että sotiminen on ollut aina osa ihmistä, että ihmiset on aina sotinut ja tälläkin hetkellä ihmiset sotii, että sekin pohjautuu sitten varmaan egoon ja niin kun, mikä tämä on nyt tämmöinen, että sä haluat haalia enemmän, sanokaas nyt että se sana, välillä suomen kieli vähän takkuilee mulla, niin kun,
valloittaa. Auttakaa se nyt. Ei tule mitään vielä. Ahneus. Ahneus, Timo. Siinä se on kyllä ahneus. Niin, eli ahneus, että ollaan niin ahneita, halutaan koko ajan saada enemmän haalia enemmän. Ja kaikesta kauheinta mun mielestä on se, että nykyään kun vaikka ollaan niin ahneita, vaikka nyt käytetään Putinia ja sun muuta esimerkkejä, niin sä et ole itse edes siellä vittu sotimassa, vaan sä lähetät nuoret miehet sinne kuolemaan. Ei, jos sä haluat olla ahne, haluat vallottaa, niin kuulemaan fucking ei. Oot sä ensimmäinen ritari siellä hevosen sellaisen miekan kanssa johtamassa ne ihmiset sinne. Okei, ja ne ihmiset, jotka haluaa seurata sitä kuningasta, sitä johtajaa, ne menee sitten sinne mukaan. Mutta se, että sä lähetät sieltä bunkkerista, minkä sinne, hoitakaa noi, niin sehän on vittu pelkurimaista, että mennyt vittu itse taistelemaan sinne ekana osia rintamalla, niin siinä sitten, no niin, okei, sä haluat tapella ja haluat sotia ja näin, okei, no näytä vittu esimerkki, on siellä ekana tein sinnekin, että se on, pitäisi olla se vähimmäisvaatimus siinä, saatana. Miten Suomessa, kun en itse nyt ole ollut, niin näkyykö siellä yhtään sodan pelkoa, Ukrainan tilannetta, kuuleeko sitä, lukeeko sitä lehdissä, kun sä meet kauppaan, niin näettekö se otsikoita siitä asiasta, onko se niin kuin läsnä siellä tällä hetkellä? No, ei nyt mitenkään varsin. Silloin kun se alkoi, niin siitä oli iso semmoinen hokus, mutta nyt se on rauhoittunut ja nyt vähän chilli, ei kukaan edes puhu siitä enää. Et se vaan tapahtuu siitä Suomen vieressä ja ei vaikuta ihmisten elämään millään tavalla. Tai mitä mä oon ainakin huomannut, että ainakin nämä ihmiset, jotka liikkuu mun ympäri. Onko Fabian huomannut mitä? Kuulet se ihmisten puhuvan siitä äidit? En oikeastaan. Yhden tyypin kanssa, joka oli ulkomaalta, puhuin tuossa yksi päivä siitä, mutta musta tuntui ylipäätään, että se, että Natossa ollaan, niin se ehkä ei kauheasti pelota loppujen lopuksi toi uhka. Joo. Niin, kyllä se täälläkin näkyy koko ajan jokaisessa uutisessa ihan täällä asti. Ja itse kun lähikauppaan tai tuohon lähikioskille menee, niin siellä aina ne lähikaupan tai kioskin pitäjät niin aina puhuu sitä Venäjän tilanteessa. On aina huolissaan, että joudunko minäkin lähteä kohta sinne. Mutta aika naurettavaa se oli, kuinka se koronashowkin loppui ihan niin kuin tälleen, kun ensimmäiset ohjukset lesi Venäjältä sinne Ukrainaan. Että se loppui siihen se show. Että ihmisiä tunnutaan aina hämäävän. Seuraatteko te itse muuten uutisia? Silloin tällä. Aika vähän. Mitä sä seuraat sieltä, tai mistä sä seuraat uutisia? Kännykällä tulee vastaan, ja sitten varmaan TikTok on sit sen jälkeen, että ne kaksi ainakin. Tuleeko teillä TikTokissa koko ajan sitä Ukrainan sotaa myös? Mulla on siis 80% mun TikTok-fiidistä vaan sitä räiskintää. Aika paljon. Mulla tulee välillä, mutta ei kyllä ehkä 5% niin kuin maksimissa. Ehkä juu. Siinä on myös TikTok-alustasta aika huvittava juttu se, että se on ihan ok näyttää, miten ihmiset tappaa siellä toisiaan koko ajan. Mutta sitten jos mä sanon jotain läskiksi, niin se on niin kuin liikaa. Niin. Toi ei ollut ok, Timo, toi läski sanoi tuossa noin. Ai. No Fabianihan tietää sitä varsin hyvin, sekin sylkeen iskaas heti, kun kysyt, onko se ok olla läski. Jokaisen valintahan sekin on. Jeppistä, laitetaanko täältä erää pakettia purkkiin, meillä on vähän lyhyempi podcast, meillä on vaan aikataulutusta tässä sun muuta. Fabian, mistä ihmiset seuraa, pääsee näkemään sun someprojekteja eniten? Onko se YouTube nyt se sun pääkanava? YouTube on se, minne mä postailen säännöllisimmin tällä hetkellä, ja kaikki somet löytyy mun nimellä. Joo. Ja mitä sinne on nyt seuraavaksi tulossa? Miksi niiden pitäisi seuraa sua? Mikä se sun sisältö pääsääntöisesti on? Fitness-sisältöä tällä hetkellä. Seuraava video on Severi Allosen kanssa käytiin treenaamaan. Yksi Suomen vahvimpia miehiä, niin sen kanssa käytiin vähän treenailemaan voimamieslajeja. Kova. Tarttuko voima? Onnistuit sä hyvin siellä omasta mielessäsi? En voi spoilaa. Ei, se on pikkuinen tiiseri. Olit sä hyvä vai huono? Olit sä niin kuin ylpeä omista suorituksista? No, sillä lailla joissain lajeissa joo ja joissain taas en. Se oli aika semmoinen sekalainen pussi niin sanotusti. Okei. Mä en itse ikinä tehnyt voimamieslajeja, niin joo. Ja Kemal, mistä ihmiset pääsee seuraamaan sun kisamatkaa kohti seuraavia mestaruuksia?
et IG:stä ja TikTokista, en mä mihinkään muualle postaile, että sieltä tyyli enintään. Suurin matsku tulee varmaan kun kisat lähestyy, niin mä alan postailemaan vähän enemmän tuon TikTokkiin, mutta mä yritän nyt skarppaa vähän ja laittaa lisää myös sinne. Ja IG:n storeihin mä päivittelen aika paljon sitä painoa ja kuntoa ja kaikkea tuollaista. Joo. Kemal voitti viime vuonna Suomen mestaruuden. Tänä vuonna menet puolustamaan sitä ja sitten Suomen mestaruuskisojen jälkeen matka jatkuu kohti suurempia kilpailuja sitten ulkomaille. Niin meinköhän seuraava Kemalia tsemppaamaan Suomea. Se on aina kuitenkin, että suomalainen edustaa ulkomailla, niin hei, se on meidän poika siellä edustamassa, että menkää tsemppaamaan. Sen verran haluan sanoa vaan, niin kuin, että aina yrittäkää lähettää jotain positiivisia viestejä. Se kisapreppi on vitun rankka, ja joskus, kun sulla on itsellä vitun heikko hetki, ja sä vaikka sit saatut avaamaan sen sun Instagramin, ja siellä on, hei, hyvältä näyttää, jatka samaan malliin, niin se saattaa olla se yksi pieni viesti siellä, sellainen iso motivaattori, ponnahduskivi sille, että hei, kyllä mä menen hoitaa se mun aamukardio nyt, en tiedä, se loppuun asti, että käykää tsemppaamassa, se on kumminkin edustamassa meidän maata siellä, niin tsempatkaa Kemalia, käykää seuraamassa Fabian YouTubessa, ja kiitokset kaikille kuuntelijoille ensi lähetyksen pariin, kiitos.